Aamun ensimmäinen voittaa ämpäri, mutta saitaakin olla pesuämpäri. Se ei nyt välttämättä ole kaikille niin kauhean innosta. Kello on sinne 20 yli. 6. Tässä aamutoimia aloittelemaan. Aika tuuleton aamu ja ihan kirkas. Tätä tulee ihan mahtava aurinkoinen päivä. Ja mitä mä rupeen tässä jynssäämään paikkoja, niin on taas mukava reenailla. Ei ole sitten minkäänlaista tämmöistä bakteerin vaaraa taas, kun saadaan kaikki pinnat putsattua. Ei muuta kuin hyvää huomenta.